Pörsät, te ootko Eliskossa? Kyllä. Tässä me otetaan pääskäkuva. Perinteisesti tuolla Intersportin huivien kohdalla, vaan se näkö me tähän. Ei saa kääntää sivuun, niin otetaan uudestaan. Eikä pidä katso tiukasti täällä, eikä harhaa. Ei harhaa. No, Kati, ootko Eliskossa? Toivottavasti. Mikä olo? Ihan hyvä. Parempi kuin eilen oikeastaan. Hienoa. Ei mitään. Tsemppiä. Kiitos, sitä tarvitaan. Samoin. Joo. No niin, tsemppiä. Hoidetaan. Hei. Voi jäämään. Sori. Parhaan, että minä menen koko ajan samalla tavalla. Tämä menee. Tässä olisi muuten paperia tavoittaa.